eli jalkapallon piirissä. Ja meillä on täällä, tai mulla on täällä niin jalkapalloasiantuntija Petteri Kallonen Perniöstä. Tervetuloa. Morjesta, morjesta. Mä en tiennyt, että sä et tykkää jalkapallosta. En mä tykkäämisestä. Mä sanoin, että mulla on asiantuntija. Mä en ole asiantuntija. Niin. Niin, Joo, mutta en ei mä tota, tykkää. siellä on tosiaan tänään iso ottelu, niin kuin panoksena on Euro EM-kisapaikka, mutta siihen tota, ei riitä tietystikään tämä yksi ottelu, mutta Joo. tämä on tärkeä matsi silleen, että olisi hyvä saada pisteet koti tai ainakin edessä yksi, mutta vastassa on Wales ja se pelataan Cardiffissa, niin, niin sanotaanko, että vaikea matsi tulee olemaan, mutta nyt olisi hyvä saada ne pisteet. No mulla on semmoinen käsitys, että tämä on pakko voittaa, eli tämä pelataan loppuun asti. Se, joka voittaa, niin menee siihen seuraavaan otteluun, ketä Niin, kaikki. joo, mä selitin sen huonosti, että periaatteessa niin kuin EM-kisoihin sä et pääse vielä, niin kuin, vaikka sä voitat tämän, mutta sä pääset eteenpäin. Joo, se pääsee eteenpäin, ja jos tästä tulee tasapeli, niin sitten pelataan jatkoaikaa niin kauan kuin Kyllä, toinen kyllä. voittaa. Ja Muistatko sä, kuka se? en tiedä. Mulla on vahva veikkaus. 1-1 varsinainen peliaika ja jatkoilla mennään. Okei, joo. Joo, se on Walesissa vielä, ja olisiko se seuraava ottelu peräti Suomessa sitten ehkä, mutta mä en Niin. muista nyt, ketkä siellä oli mahdolliset vastustajat. Kaksi. Mitä sä veikkaat? Tulosveikkaus esimerkiksi. Mä teen semmoisen optimistisen veikkauksen, eli sieltä puuttuu nyt yksi tärkeä strateginen kaveri, mutta sitten siellä on joku nuori kaveri mukana, tai parikin nuorta, jos mä en ihan väärin kattonut, niin mä sanon, että siinä on semmoinen yritelmä niin kova, että vaikka siellä on kotikatsomo, niin Suomi voittaa 2-1. Mä sanon, että vähämaallinen matsi, se on oikeasti 2-1 varmasti, mutta 1-1 varsinainen peliaika ja sitten mennään jatkoille ja sitten se on jo melkein 20 toivottavasti Suomelle. Aivan hyvin näin voi olla, ja toivotaan, että se on vähintään se 1-1, eikä niin, että Suomi on Ja häviä. TV2:lta näkee tämän matsin 21.45 muistaakseni alkaa. Aha, niin, että se on sen verran myöhään, no sitten kun mä lähden tuossa sählyä valvomaan, niin sitten mä kerkeen sinne vielä. Ehdottomasti. Pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa alle, että mitä te meinaatte, että miten tässä jalkapalloottelussa käy ja onko Suomella mahdollisuuksia. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja peukkuja myöskin sinne. Kiitos ja Kyllä. moi. Morjes.